Holy Knight, Kingdom of Vargas, Blue Lion House. Chelsea from the start until the end. Sillä nähtävästi mennään, joten... So you have chosen the Blue Lions led by Dimitri, correct? Timo, sut mä oon valinnut. Ja mun vaaleanharmaat reunukset muutan ne sinisiksi. Your heart has made its choice then. All I ask is that you guide these open minds with virtue, care, and sincerity. They are all promising youths who bear the weight of Fodlan's future upon their shoulders. I hope you appreciate what an honor it is to lead them. Brother? Oh, I am so sincerely sorry. I did not mean to interrupt. I'm in the middle of something, Flane. Is it urgent? No, it's nothing. More importantly, who is this? This is our newest professor at the Academy. Oh my! A new addition to the Officers' Academy! I am so very pleased to meet you, Professor. I am Sedith's little sister, Flame. I am so happy to make your acquaintance. Let us focus on the topic at hand. There is something you should be aware of. In a few days' time, there will be a mock battle between the three houses, intended to gauge the current progress of the students. We will be using this battle as an opportunity to ascertain your own abilities as well. Please do not disappoint the Archbishop. That is all. Okei, no sehän oli hauskaa. Wait, does this mean our new professor is... No, I really can't believe it! But I was speaking to you so casually, as though we were companions. Oh, I am so sorry, Professor. You just look the same age as the rest of us, and... Oh, and I'm sorry I just said that too. I really must watch my tongue. Se on ihan ok, että sä ajattelet mua ystävänä, etkä ajattele mua auktoriteettina, jota sun pitäisi kunnioittaa. You say that, but I just don't know about all of this. I'll admit, it doesn't sit well with me either. After all, we wish to show you due respect. Sure, but if the professor says it's okay, shouldn't that be enough? That is, if your highness can consent to such a thing. After all, we're already speaking this way to our future king, so we may as well relax our speech with our professor too, right? Well, we're not in the kingdom, so it only goes to follow that we should all speak companionably. I concede. If the professor says it's fine, we ought to accept that kindness gratefully. As for me, I'm not sure I can manage. You don't have to force yourself if it's too difficult. You're fine with that too, right, Professor? Such benevolence is a sight to behold. I don't suppose you would care to join me for tea. We could discuss education and marriage. Control yourself, Sylvain. I have more important matters to discuss with our new professor. Come to the training ground later. There, you will show me what you're capable of. You aren't wasting any time, are you, Felix? As it were, count me in for any such battle. Pardon me, but I would also love to observe you in battle for future reference, if that's okay with you. Ash, I won't have you speak of merely watching. You should join us as well. If you get injured, simply say the word and I'll patch you up straight away. Your Highness, do take care not to go overboard. You worry too much to do. I'll be fine, I promise. My companions, is there not something inherently wrong with crossing blades as a way to bond with each other? Huh, I never thought of it that way. Well, if that's how you feel, I suppose you'll just stay behind while the rest of us are at the training ground? Ingrid, my dearest friend, you really are too harsh on me. Well then, Professor, what do you think? As you can see, the Blue Lion House is a lively bunch, but you'll find none who work harder. I'm certain we'll cause our fair share of trouble, but I'm very much looking forward to the year ahead. Kyllä tää Blue Lion toimii ihan hyvin. Kyllä tää Blue Lion toimii ihan hyvin. Hurray! Ei oo mä ekaa kertaa kun mä pelasin tätä peliä. Mä valikoin Blue Lionin Chelsean takia. Ja mä olin kyllä silloin miespuolinen hahmo, ja nyt mä pelaan naispuolisella hahmolla ekaa kertaa. Joten tässä on
pikkainen muutos, mutta mä oon ihan fine. Alright, cool. Mä pystyn seikkailemaan enemmän monasterissa nyt, kun mulla on vihdoin viimein luokka, jota mä johdan. Mä sain 1 000. Mä oon rikas. No mitä nyt tapahtuu? Say, while you're Annemoni. here, I'd like to use this device I designed to determine whether the power of a crest resides within you. Won't hurt a bit. Promise. You don't know about crests? Well, allow me to tell you everything, absolutely everything about them. Sit saat Is kertoa your kaikki calendar sillä välin, clear? kun otan This pikkasen will take a vettä. while. Crests are a fascinating topic, but before one can dive deeply into said topic, one must first understand what crests are. They are power incarnate. They are said to have been bestowed upon humans by the goddess countless ages ago. They exist within the flesh and are passed down through bloodlines. Those who carry crests may excel at magic, display exceptional strength, or any number of boons. Each crest has its own power, the nature of which is beyond mortal understanding. For now. Mä en kyllä muista, onks mä nähnyt I yhtään suspect as ristiä. much, yes. But we won't know for sure unless I look into the matter. As I said, crests are passed down through the blood. However, just because someone carries a crest does not necessarily mean their descendants will inherit it as well. Only a scarce few descendants of a crest's bloodline end up inheriting that crest's power. Perhaps one of your ancestors bore a crest, and you just happen to inherit it. That is how a crest usually presents itself, after all. No kai sä voit pikkasen tutkia sitten. Katsotaan, toivon mukaan sä et tuu ihan oudoksi tän prosessin of kanssa. course. I'll get to the bottom of it straight away. Now then, please go ahead and hold out your arm over this device here. What is this? A pattern I've never seen before. Just sä sanoit, että sä tiedät Is kaiken. it possible an as yet undiscovered crest has been detected? Mitä To tämä think on? there are still Mitä crests tämä out there that even I am unaware of. How thrilling! Ahem. Pardon my unrestrained jubilation. I have much to consider. You may leave now. I have more research to do in regard to this crest. Yes, so very much more research. But for now, your work here is done. What could this line here be indicating? Perhaps it represents a lack of symmetry. Or perhaps... What in the world? Oh, I see. It may be connected to that, but to a greater degree than usual. Indeed, my reaction. Ja nyt päästään vihdoin viimein siihen, mitä tää normaali pelaaminen on. Professors of the Officers' Academy receive a schedule for the month ahead. It notes the days on which events and missions will take place that month. Pay careful attention to your schedule so that you may thoughtfully plan what you intend to do each month and when. Eikä periaatteessa tää hyvä kuvastaa siihen, että mitä niinku seuraavat, miten nämä kaikki chapterit tulee vähän jakautumaan. Ja varmaan pelaan yhteen putkeen ton koko kuukauden ja jaottelen sitten noiden sunnuntaiden mukaan ne osat. Eikä tää nyt tule olemaan 3 osaa, koska periaatteessa ne on 1 sunnuntai. Meni tos, kun mä valikoin luokan itselleni. Niin nyt seuraava sunnuntai menee tos, mitä mä seikkailen. Ja sitten, no siinä on 4 sunnuntain ja sitten on toi lopputaistelu. Eli periaatteessa tässä kuukaudessa joo nähtävästi. Mikä tässä on siis malliesimerkkinä, mä mennään tässä. Oikeastaan mulla nyt ei joku 1 sunnuntai, jos mä pystyn kokeilemaan. Mä en edes tiedä, mitä noi vihreät merkit tuossa on maanantaiden kohdalla.
Koska seminaarit kuuluu kans tohon sunnuntain actioniin. Mut se opetetaan pikkasen myöhemmin. Alright. Mut joo, mulla ei tällä hetkellä mitään muuta vaihtoehtoa kuin Explore. Eikä tää oli, milloin mä valikoin itselleni. Ei, kun itse asiassa tämän pelin mukaan tää oli se 20. päivä huhtikuuta nähtävästi tää peli alkoi mulla. Alright. No, siellä on Ferdinandin synttärit tulossa. Nyt. Mutta tätä varten mä nyt valmistaudun ja lähdin sitten nähtävästi statistics. Ups. No, en lähde sitten katsoa mitään. Lähdetään sitten exploraamaan. Ja tää on mun huone. DLC supplies mun sängystä. En kerää niitä vielä. Ehkä kerää myöhemmin, kun nyt tulee turpasaunaa, mut... Toiseksi pitäisi olla ihan fine, siellä on jotain helpottui. Journal sitten taas vastaavasti auttaa vaihtamaan vaatteita ja kaikkea muuta. Bulletin boardi kertoo mulle tehtävistä. Mä näen, että mulla on nähtävästi 3 tehtävää, mitä mä voin tehdä. Mä en pysty varppaan niihin vielä. Mä en ole vielä tutkinut niin paljon paikkoja. Ja setukka on ekana. These are the students' quarters. To better help you supervise them, you also have a room here. Your room is here at the end. Commoner students also reside on the first floor, while the second is primarily for students of noble birth. As a rule, we try to avoid discrimination based on social status here, but the nobility can be quite insistent when it comes to matters of propriety. Speaking of, it would be best for you to avoid improper conduct. I expect you to set a good example for the students. Mä yritän parhaani olla hyvä esimerkki muille oppilaille. Mut joo, karttaa otetaan pikkasen iloispäin. Tästä nyt tekee pikkasen enemmän. Eli vielä on muutama aluetta pimennettynä, eli mihin mä ei päästä, mihin mä en pääse, mut pikkasen avattu tuolta alempaa ja eikä mä pääse seikkailemaan muuallekin kuin reception hallia, missä on luokkahuoneet. I'm not too keen on the professor of my class. I really hope to focus more on strategy. Maybe I should talk to my professor about transferring to a different class. Mä toivon, että sä puhut musta ja sä haluat siirtyä johonkin muuhun, koska mä voisin siirtyä sut Hannemonin ryhmään. Mä en nyt jaksa. Jo. Se tarvii pikkasen fokusta ja keskittymistä. Here there will be a mock battle soon. We must not neglect our training. I trust that you will carefully study the strengths and weaknesses of each of your students, that you may provide effective guidance. Regardless of the results, this battle will be a great learning experience. Even so, what is the point of competition if the aim isn't to win? As this is your first time at the monastery, please allow me to show you the ropes. Alright, katsotaan nyt mitä sitten. Both students and teachers of the Officers' Academy are free to use the facilities within the monastery. For example, you can dine with others at the dining hall, or partake in one-on-one combat at the training grounds. I encourage you to wander around the monastery and lend an ear to the people living here. Se on mitä mä aion tehdä tässä. There are bulletin boards in various places around the monastery. Have you seen them, Professor? There you can find requests from various sources, as well as information about the market. If you fulfill these requests, you should eventually be able to use even more of the facilities here. The bulletin board gets updated frequently. You would do well to check it once a month. Mä en ole kyllä kattonut bulletin boardista koskaan mitä on myynnissä. Sitä voisi ehkä tehdä This probably jatkossa. goes without saying, but no matter which facility you use, it will take up a considerable amount of your time. It's helpful to plan out activities in advance, so that you don't mistakenly squander your time here. Activity points on itse asiassa kaikkein tärkein ominaisuus tässä Exploration modissa. Eikö sit kun periaatteessa kaikki activity pointsit loppuu, voi lopettaa Exploring tuolla L:llä, jota mä odotin tuossa aiemmin. Ja tällä hetkellä mä pystyn vaan tehdä yhden, koska mulla on vaan yksi activity points, mutta mitä mä saan lisää, se on professional level. The Officers' Academy are expected to have exceptional leadership skills. Students and teachers alike must devote themselves to their studies and strive to acquire great wisdom, even outside their respective fields. Eikä joo. Eikä mun täytyy tiettyjä asioita, jotka nostaa mun professorileveliä ja sen mukaan mä pystyn saamaan enemmän sitten activity pointsia.
Cool, se oli semmonen hyvä hauska tehtävä. His Sitten Highness Dudu. has said that he trusts you, and I have no cause for doubt. But if you mistreat him in any way, I will take action. Huh. No se on kiva, että sä uhkailet mua tässä välissä, että sä pyydät sen jälkeen mua menemään tekemään sun jotain tehtävää. Tämähän on kiva tarina. Kiitti siemenistä. Kiitti. Claudia Hilda. Oh, Professor! Have you adjusted to life at the academy yet? Me, I'm still not used to it. I'm not one for all this studying and training. Hey, Teach. I hear there's gonna be a mock battle between the houses. I'm not gonna lie, I'm a bit concerned about facing an elite mercenary like you. Maybe take it easy on us. What do you say? Nää voi olla, että mä otan pikkasen rennosti. Katsotaan vielä mikä mun fiilis on tässä. Dormitory. Toi on kyllä ylätaso eikä alataso, missä mä hengailen tällä hetkellä. I'm Captain Gerald's first and best apprentice. I can beat anyone, Professor. Even you if I have to. No okei, It mä may have been hakkaan only sut for a kyllä short ensimmäisenä time, but I learned nähtävästi. from the absolute best. Tuommoista ylimielisyyttä mua kohtaan mä en uutena opettajana kestä. Koska tää on Bernettin, tää on hauska asia. I was just heading back to my room. Bye. Hyvä, se oli vika kerta kun mä näen sitä missään. Hurray. I don't like to come out unless I really have to. Hope you're okay with that, Professor. I have to be. Pidä hauskaa siellä omassa huoneessa. On siellä oikeesti parempi muutama hetki, milloin pystyn tuolla huoneessa käymään, mut... Professor? Ei nyt. Hey, Professor. If you got spare time, wanna join me for a trip into town? There's an inn that serves the most amazing food. It's one of my favorite places to eat. You simply must come try it with me. Professor, I've got a small favor to ask. Okei, mä otan sulta kanssa tän sitten tehtävän. Cool. Sitten vaan itelles. Mä oon kauhean aggressiivinen jostain syystä. Okei, tää on ensimmäinen koulupäivä opettajana. Tai ensimmäinen sunnuntai, koulusunnuntai opettajana, joten ehkä mulle sallitaan tää. Linhardin. The great tree moon is the best time of the year for naps. I could just forget all about my assignment. No, itse asiassa kans taisin nyt. Alright. Cyrillin, mitä sä... Tonne mä en pääse vielä. En. Joo, en. Jossain vaiheessa toi toka kerros kanssa avautuu, mutta ei nyt. I'm a little busy. No, eiks me voida I pikkasen really jutella? can't right now. I got a lot of things to do. Work and stuff like that. Why don't you look at the flowers in the greenhouse instead? They're pretty. No, käydään sitten katsomassa. En juttele sunkaan enää. Did you come to look at the plants too? The greenhouse here is really incredible. There are so many rare flowers I'd never seen back home, and herbs I never even knew existed. Oh! Mä en tiedä, että sulla on jotain That's kiinnostuksia. normal. They all looked the same to me before I really studied them. You should try looking around the greenhouse sometime if the mood strikes you. Maybe something will catch your eye. Okei. No, gardeningi on onneksi helppo. Et se ei vaadi activity pointsia. Se on periaatteessa, se vaatii siinä mielessä kuitenkin 1 viikon. Yksinkertaisuudessaan, kyllä, no mä näytän pikkasen tästä näitä, mut lähtökohtaisesti mulla ei mitään odottamassa. Mä en oo mitään jättänyt, niin mitään ei odottamassa, joten ekana plantti, mun on pakko jättää nää The Dune-siemenet. Mä pystyn jättämään maksimissaan 5 muistaakseni, mutta tällä hetkellä mulla on vaan 1, mä pystyn jättämään 1. Like you give me a choice. Hyvä. Sitten sen jälkeen kun mä oon jättänyt tonne The Dune-siemenet,
No sit mä vielä vähän lannotan sitä, oletan. Sen verran hyvin mä tiedän puutarha terminologiaa. Cool. Ja nyt sitten viikon päästä, ensi sunnuntain, tai ensi kerralla kun mä exploraan. Silloin mä pystyn kerätä sitten tuon harvestaan, mutta nyt mä en pysty. My thanks. Ole hyvä. Oh, hurray. Mä en pysty lisään mitään, en tuo. Ja sitten nämä siniset pallerot. Ne on itemeitä, ne on tavarat, jotka vaan hengailee täällä. Et se on niinku vähän tän Explorerin kanssa, explorationin pointti, että yrittää löytää tavaroita samaan aikaan kun juttelee ihmisten kanssa. No, kiva, että sä tykkäät tästä ajasta. Mä en voi tehdä tässä mitään. Okei, ohi, hauskaa. Goddess, I pray to thee. Please protect us. No, hyvä. Yritän vähän katsoa minkä näköistä maisemaa täällä on. Koirien ja kissojen... Itse asiassa koirien kanssa pystyy kyllä jotain tehdä, mutta mulla ei nyt oo mitään, mitä mä pystyisin tehdä niiden kanssa. Unbelievable. Huh. The Imperial Princess, the Crown Prince, and the heir to the Alliance's leading house. This is one exceptional year, that's for sure. If you're a teacher here, you better watch your step. If anything were to happen to those kids, well, suffice to say that it could harm the reputation of the Church of Seros, which we've spent almost a millennium establishing. That is what I keep saying. Why do you hire a mercenary as a professor when... Eiks näillä ole minkäänlaista niinku... Joo, ei mitään. Ehkä sen takia ne palkkaakin, koska ei niitä kiinnosta opettaa, vaan niitä kiinnostaa... That's so. Okei. Dining hall. Tää on aika tärkeä mesta. Ja ekana mä juttelen sun kanssa, koska mulla on tehtävä täällä odottamassa. Today special. Eikä periaatteessa Dining Hallin tärkeimpiä tehtäviä on... Today special, jos mä muistan oikein, se on ilmanen. Sen voi tehdä kerran ilmaiseksi, ei mitään. Ja full menu, sieltä sitten pitää olla jo enemmän tiettyjä raaka-aineita. Mulla ei ole mitään raaka-aineita, niin mä en pysty mitään just tehdä. Joten, Today Special. Mä pystyn syömään jokaisen kanssa, joka mä tunnen. Molles. Rea ja Seteti on itse asiassa ainoa, jotka täällä nyt ei oo. Why not? Ja jos näkyy nuoli ylöspäin, noin siniset, se tarkoittaa, että ne tykkää siitä ruuasta. Jos näkyy nuoli alaspäin, ne ei välitä sitä ruuasta. Punaisella. Ja jos näkyy tommonen hymiö, se tarkoittaa, että ne kuuluu mun luokkaan ja mä pystyn nostamaan niiden motivaatiota. Tai moraali, joten mä otan nyt... Ja mä pystyn valita 2. Mä valikoin teet 2. Today's dish was so good. Oh, but not as good as your homemade sweets, Mercy. You're too kind. Maybe I'll bake some for you next time, Professor. Thank you. Ja tällä tavalla pystyy sitten nostamaan niiden motivaatiota. Meidän bondi nousi ja... Professional level up! Nyt mulla on enemmän activity pointseja, mutta ne on vasta aktiivisia ensi kerralla, kun mä seikkailen. Ja mä saan enemmän rahaa. Palkkaa nousee samalla. Mut joo. I knew I could count on you. Kiitti, mä saan ruokaa nyt. Mutta mulla ei mitään syytä vielä lopettaa, mulla on vielä henkilöitä, jotka mä nyt I really need to eat. I can't hold out until the next meal. Why can't the dining hall stay open all the time? I need to keep eating if I want to get stronger. No, sä oot siinä mielessä ihan oikeesti. I'm busy. Do you want something? No siis mä ajattelin hakata sut. I can't right now, but let's fight soon. I look forward to beating you. Petra! Greetings. Here at the monastery,
I have had many great learnings from many great people. I am hopeful to have learnings from you, too. As forever, I will do my best trying. As always. Okei, cool. Mä ihmettelin, että mistä toi as forever tulee, mut hyvä. This is how I learn my English with Petra. Hello there, Professor. Hello, Well, Flame. I call you that, but I am afraid I am not a student here myself. Jos sä et oo oppilas, niin missä mä pystyn My tavata brother sut? would not be pleased if he heard you saying such things. The No. monastery is kind Mä en enough oikein to välitä provide a sun veljestä. sanctuary for my brother and I. He's the only family I have. Okei. Might you help me with a favor? No okei. Niin mä pääsen kalastamaan. Joo, hei, sä oot kalatyttö. Alright, kiitti. Lähdetään kalastamaan. Kalastaminen ei vaadi mitään activity points, se vaan vaatii, että on onkia. Ja tää on suhteellisen yksinkertainen quick time eventti. Pitää odottaa, että tulee kalaa. Sitten pitää vaan odottaa, rytmipeli. Ja ei saa vaan hävitä sitä rytmipeliä. Mitä parempi kombo, sitä parempi kala todennäköisesti. No, otetaan tuo. No yeah. Hyvä. Mä voin lopettaa tän niinku... Tää pitäisi olla any percent category. Et niinku... Siinä on se kala. Hyvä. Mä sain kalaa ja mä sain sitten vielä... Niin... Mä pystyn vielä jatkaa onkimista. Hurray! Onkiminen on siinä mielessä hyvä tapa nostaa myös professorileveli. Punainen? Ei. 3 yleensä pystyy odottaa ja okei, toi on iso sininen, se kelpaa. Mä oon vaan liian hyvä tässä pelissä. Mä oon vaan liian hyvä tässä pelissä. Cool. Punainen iso, hurray! Jahko mä olisin pelannut tätä joskus aiemmin. Ei. Ei. Tää 3 on vähän pakko ottaa. Hyvä, punainen. Hyvä. Hyvä. Pikkusininen. Okei, iso sininen, otetaan se. Cheatti. Tos missä on varri silloin kun tämmöstä kaikista. Ei, siis ei. Okei, otetaan sitten difficulty level up. Tää kelpaa mulle. Mua parempaa ei oo. Hyvä. Okei, no ei se mitään. Mä sain kalastettua. Mut joo, okei, mulla oli muutenkin noin halvimmat onget, elikkä mä en pystynyt sen parempaa saamaan. Sitten on vielä olemassa keltainen kategoria, sateenkaari. Ja sitten kun on kalastusventti, niin pystyy saada kultaista. En mä pysty täällä mitään tekemään. Toi on kiinni. Koska mulla on vielä henkilöitä, joiden mä en oo jutellut. Tää on ihan siisti alue, puisto. Puistot on hyvä katsoa siltä varat, jos vahingossa löytyy tavara, jota pystyy kerätä. Hurray! Black Cat.
City of Saints. Hyvä, mulla on teetä, mulla on materiaalia sit kun tulee tarvittaessa. Amiibo. Sen mä unohdin katsoa, että onko mulla Amiibo jossain tuolla mukana. Mulla on viimeistään sit Suomessa Amiibo, jonka mä pystyn ottaa. Mä osin Kreikassa aikoinaan Roy Amiibon. Itse asiassa partavasti tätä peliä varten, koska Fire Emblem Amiibo tavaa myös musiikkia tässä pelissä. Kaikki mulla on jossain Suomessa. Mun tää vaan löytää se. Täällä mä en pysty mitään nähtävästi tekemään, en. Okei. Stable. Ei mitään. Gatekeeper on tässä. Greetings, Professor. Nothing to report. By the by, have you ever regretted a decision and wished you could go back and undo it? It's too bad there's no lesson for how to turn back the old clock, huh? But I suppose a bad decision isn't worth all that fuss anyhow. Mut joo, joka tapauksessa, että jos mä löydän sen Amiibon, mä voin ehkä näyttää, mitä toi Amiibo-alue tekee. Se on aika overpowered itse asiassa sit jossain välissä, mutta toisesta... Tai siis ylipäätään. Täälläkin on tavarat. Right. Mä pystyn kalastamaan lisää. Peittiin. Katsotaan, mitä mä sillä pystyn saamaan. Ei sinistä. Kultainen. Ai, kultainen tulee jo tässä välissä, okei. No, Platinum Fish kuitenkin. Okei, se oli ihan hyvä silti. Alright. Niin mä sit... Mut toiseksi joo, koska mulla ei oo Amiiboa ladattuna, niin... En mä lähde kokeilemaan. Mä näytän sen pikkasen myöhemmin. Se voi olla myös, että se aktivoituu myöhemmin, mutta... Reception Hall. Ne eteen. Hello, Professor. I have a teeny tiny question for you, if that's all right. Joo, kysy vaan. You haven't seen a man with hair the same color as mine, a scowling face, and a generally gloomy demeanor, have you? Etsit sä jotain? Well, yes. It's a bit difficult to explain. Please just let me know if you do see him, okay? Mä sanon, että jos mä löydän jotain. Siinä. As part of our commitment to the goddess, the knights undertake various missions across all of Fodlan. Assisting with the education of young nobles is also a part of our sacred duty. Oh, nice to know, nice to know. Yes. I hear a member of House Hresfeld, the ruling family of the Empire, has entered the Officers' Academy for the first time in ages. It is said that the Adrestian Empire's very founding was aided by none other than Saint Seros. That is why the crest of Seros is on the Imperial flag. In recent years, a rift has developed between the Empire and the Church. Let us hope this will be a good opportunity for both parties to reforge their close relationship of years past. Nämä taloudelliset NPCt, jotka on valkoisia bokseja, ne kertoo todella hyvin niin kuin jotain backstorya ja vähän niin kuin antaa viittausta, mitä tulevaa. There are two types of crests. Mitä edessä on. Major crests manifest their power most effectively, while minor crests are slightly weaker. It is said that the closer a person's blood relation is to various saints and heroes, the higher their chance of bearing a major crest. Of course, there are also examples of major crests manifesting in children whose parents bear no crest whatsoever. The exact nature of how and why crests are inherited is still a mystery. Siitä me otetaan myöhemmin sitten kans enemmän. Lusikkaa. Hi, Professor. Have you gotten around to visiting the library yet? No, se on viimeinen paikka, minne mä menen. Loaded with valuable information. I only wish I wasn't burdened with the necessity of sleep, so I could spend all my hours there. Mutta välillä Please don't leivätä. treat me like a child. I may be a bit younger than the others, but that really shouldn't factor in. No siis, ei, sun pitää muistaa levätä silti. Olit se lapsi tai et? Professor! Luokkahuoneessa on kans jotain, mä en oo vielä joidenkaan mä en oo jutellut. Ferdinandi. Do you know the provenance of our class name? En. The eagle. That refers to the twin-headed eagle on the Adrestian Empire's coat of arms.
And black is the traditional color of the Empire's armor. Hence, black eagles. Okay. Good to know. Good to know. Right. Before I came to the Officers' Academy, I attended a school of magic in the Kingdom Capital. That's where I met Annie. That's what I call Annette. Oh, I guess Lawrence was at the School of Magic too. But Annie was always just so nice to me, even though I was older. She's my best friend in the world. Okay, nice. Story. Kiva The tietää Blue Lion backgroundia. House derived its name from the honorary title of the first king of Fargus. Lug, the king of lions, wore brilliantly blue garments. His chivalric exploits are recorded in multiple legends. The library holds various historical accounts regarding him and the Blue Lions. If you find time, you should read them. They're filled with insights. Good to know, kiva tietää, kiva tietää. Kiva tietää vähän historiaa. It's true that I'm the only commoner in the Black Eagle house. I knew that before the first day of class. Those people are simply exhausting. Te vaan ilmestyitte. Hurray. Lorenzia. Our house is that of the golden deer. Do you know the significance of that name, Professor? Golden deer are sacred creatures, said to have protected Leicester since time immemorial. All three of the houses have a meaning behind their name. You should feel free to ask around if that sort of knowledge interests you. This is the Golden Deer House. You're in charge of a different house, right? Too bad we won't see more of each other. I'm happy to learn from you if the opportunity comes up. Ehkä tulee. Sä et koskaan... You never know. Ja itse asiassa mä unohdin jutella tuolla ylhäällä parin henkilön kanssa. Jeritsa, kuinka onnellinen sä oot? Nothing of friendship. If you have no business here, leave. No sä oot todella ystävällinen ihminen. Just semmonen ihminen, no, jota suomalaiset päin Yuritsa sure seems kaipaa. strong. I kind of thought he was going to be the new professor assigned to our class. After that teacher ran away during our outdoor training, I figured Yuritsa was a natural replacement. I was surprised when you were suddenly appointed professor instead. I don't think I could hold my own against Yuritsa in battle. I could probably take you, though. Whoa, come with me, bro. Not a chance. Come You with really me. think so? With enough training, I'm sure I'll beat you someday. Aina saat toivoa. Oiks tässä tavaraa? Ei, okei. I trust you're eager to face the Black Eagles in battle. Enjoy the thrill of anticipation while it lasts. Soon you'll wish you had chosen to lead our house instead. Okei. No, ei se If mitään. you continue to insist on distracting me, I will have no choice but to get rid of you. Joking, of course. No, sun jokit on sellaiset, jotka pitää mua vaan kauempana ja kauempana susta. Ja viimeinen alue, minne pääsen, niin on... No kävellä sinne tokaan kerrokseen. No, sä kiinnostit vaan jostain pusikosta. Tää on aina, tulee niinku disorientointu olo. Rea, Do bear in mind that even as you are appraising your students, they are appraising you as well. I hope that you will do your best to form lasting bonds with your flock. No, mä yritän. And I look forward to witnessing your prowess in the mock battle. Tää on kyllä niin turha huone. Anteeksi. Joskus siellä on ollut tavara, mutta mä en enää muista milloin. Siltikin mä aina juoksen ja kierrän ja katson, että mitä jos. Really? The church has changed a lot since my time. Sedith, Hanneman, Manuela, Yuritsa, and many of the knights. None of them were around 20 years ago. No 20 vuotta on semmonen aika, jossa on ihan luonnollista, että muuttuu asioita. Mä itteni vanhaksi, kun mä niin sanon.
Captain Gerald has hardly changed since 20 years ago. I've aged at least 3 times as much as he has. Why am I talking about this? Oh, right. It was because I just overheard Tomas remarking on the subject. The leader of a legendary group of knights returned. People are bound to be talking about the old captain. All right. Apparently, there is to be a mock battle between the houses. Interesting, but I hope you understand that I have far more important things on my mind. My research is proceeding slower than I would like. Your crest is something of a challenge. Frustrating, yet also quite intriguing. I was wondering if I might get a sample of your flesh. A couple square inches would do. No? Perhaps some blood? A couple of drops on the device are all I need. En mä kyllä ajatellut mitään veritippoja jättää, se kuulostaa vähän oudolta. A mock battle? This early? Wow, Professor. They're not giving you any time to settle in, are they? Well, no need to worry. If you get hurt, I am more than capable of healing you. You'll not even have a scar. Siis Manuela vaan tykkää siitä, että mä tuun juttelemaan sen kanssa ja puhuu just sellaisia asioita, mitä mä haluan kuulla. No ei, mä oon ihan tyytyväinen, että Hanneman ei oo välttämättä ihan samantyyppinen. Ja ei oo enää jäljellä 2 random tyyppiä. Okei, 1 random tyyppi ja... Mut joo, kirjasto on täällä. Ja kirjasto on järkyttävän iso. Toka kertaa, kun yläkertaan ei kuitenkaan pääse. Ja täällä on pirusti tämmösiä niinku... No, saman tien kun mä sanon no nää on ihan ok. Eli tää löytyy 11 sivua, nyt mä otin sen justiinsa malliesimerkkinä. Mut se on malliesimerkki sit paljon, täällä on tämmöstä niinku backstory-materiaalia ja vähän niinku sellaista... Tomas has served as the monastery's librarian for decades. Actually, he was away from Garreg Machin for a spell, but he returned to his post last year. There is no one as familiar with the monastery's archives as he is. Joo, se just onkin, että niinku täällä on paljon materiaalia, mitä pystyy lukemaan ja selvitellä. I hear you are lacking in knowledge of the Church of Seros. The library contains countless documents about the teaching and the history of the church. I encourage you to make good use of them. No joo, en mä nyt ajatellut lukea kaikkia, vaan ajattelin mä painan vihdoin viimein. Mä oon kaikkea jutellut. Finish exploring. Yes! Ja päivä loppuu ja sitten me hypätään seuraavaan Fernandin synttäreihin. Meidän synttäri voi laskea vielä tähän Exploreriin. Nyt toiseksi mulla ei ole vielä avattuna mitään toisia aktiviteetteja. Mä pystyn vaan ja ainoastaan ostamaan 200 kukkia, jos mä haluan. Ole Ferdinand, hyvä. Much appreciated. Ja nähdään sitten myöhemmin Ferdinand, kun mä pääsen seikkailemaan taas. Mut nyt mä valmistaudun itse asiassa hakkaamaan muistaakseni Ferdinandi. Onks Ferdinand tässä? Se selvii mulle ihan justiinsa.